Koriliigan tuleva kausi on varmasti mielenkiintoinen, tasainen. Mestarisuosikki on useampia ja monella joukkueella on mahdollisuus nostaa panteripatsas toukokuussa ilmaan. Korisliigan yleisömäärät ovat kasvaneet tasaisesti viime vuosien aikana ja tulevasta korisliigakaudesta odotetaan kovempaa kuin koskaan aiemmin. Meillä on Helsinki Seagullsilla lähtenyt treenit mukavasti käyntiin. Mä uskon, että seuraavalla kaudella meillä tulee todella kilpailukykyinen joukkue. On ollut hieno palata Suomeen tänne korisliigaan 15 vuoden jälkeen. Odotan innolla tulevaa kautta, että ihana palata kotikaupunkiin Helsinkiin, kisahalliin, missä myös itse olen viettänyt nuoruuden vuodet.